Kun mä soitan. Joo, näin. Ja mä soitan. Pyöriinkö sitä? Niin. Jengihän aina ihmettelee, että mitä tämmönen duo niin kuin esim. Minä ja Samsa, niin mitä me voidaan vetää, mitä meillä on annettavaa ihmisille. Niin siis mä en tiedä, tiesittekö, että te ette välttämättä kaikki siellä vielä tunne mua. Mutta siis mä en ole äärettömän niin lahjakas imitoimaan eri ihmisiä. Ja seuraavaksi mä näytän teille hieman, että miten se niinku tehdään käytännössä se homma. Elikkä jos Samsa Rattari antaa mulle esimerkiksi vihreän herran asian. Tämä on ihan selkeä Martti Sivilä, eikö? Joo, papuikki. Se oli selkeä Martti Sivilä. Ja oliks mulla vielä muita? Mä oon Nipa Noiman Dingosta. Se oli Nipa. Ja sit Pate Mustajärveä mä en viitti näyttää, kun Pate Mustajärvi sukeltaa yleensä tässä kohtaa yleisöön. Ja mä oon nähnyt siitä niin raakaa videopätkää itsessään, että se ei mun mielestä oo kauhean hyvä juttu. Mut esimerkiksi Matti Nykäsellähän on mä oon muuten rikkinättelyä meidän kaikki laitteet. Tää on ihan paskoja merkeitä. Et Matti Nykäsellähän on just nimenomaan tunnusomaisia juttuja, niin jos sä otat mulle vähän Matti Nykästä siinä, niin mä pääsen fiilis. Mikä toi oli? Tämä oli viimeinen juttu. Saa tehdä perässä, jos osaa. Eihän tätä kaikki osaa, mutta kyllä mun mielestä meillä menee aika hyvin. No joo.